Espanjan alueelta Etelä-Amerikasta, eli mitä näiltä intiaanialueilta ja muualta oli sitten Etelä-Amerikan puolelta hankittu se hopea. Puhuttaessa 1700-luvun Ruotsista ei pidä unohtaa. Varför valde ni att besöka Helsingfors och Åbo? Ja, det var framförallt det var Svenska litteratursällskapet som engagerade oss för att besöka Helsingfors och Åbo. Vi är en del... Kenties jopa merimies romantiikalla, jota alus ja sen reitille osuvat satamat tarjoavat. Det fullriggar typ 100 år sedan. Redan nästa år i augusti någon gång. Så att jag tror det blir svårt att klara Tallship-race. Så var det massa osäkerhet hur det egentligen skulle funka. Vi hade ju lärt oss hur det borde vara, men funkar det? Var ju så det frågan. Och det gjorde ju. Så det har liksom ingen varit någon sån. Det största överraskelsen har väl varit hur lätt hon hanterar, hur lätt hon stagvänder. Ja Etelä-Savossa yhteensä vajaalla 40 000 hehtaarilla. Tilanne on pahin Lounais-Suomessa. Kyllä nyt täytyy jo arvioida, että 10-20. Gasthaus Påkin sisäpihalla sijaitsevassa 112-vuotiaassa rakennuksessa on juhannuksesta lähtien näytetty kaupungin esittelyfilmiä vuodelta 1968. 1200 henkeä on jo nähnyt tuon. Gasthausin muut palvelut. Esimerkiksi Johanna Kutilalle vanha elokuva on kiehtova matka lapsuuden maisemiin ja tunnelmiin. Juna esimerkiksi oli semmoinen,